Good afternoon, sir. Good afternoon. We have a gym like kilomak time. Ding, ding. Oi, what is it? Ding, ding. What the fuck? How is that possible? How is that possible? Vähän kiinalaisen näköinen. Niin on. Light. Tervetuloa, ystävät rakkaat. Gymlogin pari. Meillä on vähän aikaa taukoa. It's Gymlog Friday. Gymlog ei ole Thursday. Tuesday. Ei kun Wednesday. Tuesday. Tänään on keskiviikko. Wednesday. Moi, mitäs menee? Ei tässä mitään kiirettä ollut. Kilpailut käytiin. Tehdään seuraavan kerran meistä podcastia. Joku ilta. Tehdään jo olympiasta. Joo, olympia meni hyvin siitä sen enempää. Ei. Vaikka tekisi niin vielä lisätä oikein. Kyllä tekisi niin, mutta käydään läpi ihan kokonaan sitten siellä. Joo, otetaan vähän aikana. Niitä kuviakin sitten vähän siinä. Itse asiassa voitais tehdä semmonen podcasti, että se käsittelee näitä kisaajia ja yritetään vähän niin kuin mallintaa sitä, että miksi joku kehorakentaja on parempi kuin toinen. Siis vähän niin kuin selitetään lihasten kiinnityskohdista, että miten niin kuin esimerkiksi just Phil Heathin kokonaisuus oli niin ylivoimainen. Hei! No, niin. Mutta kuitenkin siis, että ihan niin kuin mikä näyttää sitten sillä kursorilla aina sitä kohtaa. Joo, nyt pitää muistaa kursorilla, josta puhutaan. Joo. Me ollaan vielä katsottu tässä prosessissa, oppimisprosessissa itsekin, koska niin, kamera ostettiin eilen, niin tässä ei voi vielä osata kaikkea. Hei, pitäisikö meidän laittaa hienolla CGI-grafiikalla tuo kahvista tulemaan se seuraavan jakson? Ai niin, mutta tiedätkö mitä? No. Mä en muista taas mikä numero. Mun mielestä 47. Ei. 48. Ei. Ootas nyt. Kato, kun mulla on kyllä After Effects. Mutta mä en ole jaksanut opiskella enempää. Mutta niin, jos me tehdään joku motion trackingi juttu siihen. Niin. Ja sit se vie joku 2 päivää ja vittu mä en osaa. Niin. Sit sä hermostut ja sit sä läiskäset sun asiakkaan. Okei, se vaan yksinkertaisesti tulee sieltä mukista, niin koitetaan jotenkin nyt tehdä niinku David Copperfield. Sirottelen tähän niinku mukaan semmoista tähtipölyä. Okay. Ja sit se tulee, mä siirrän se käden pois. Okei, okay, mä sirottelen nyt. Eli tänään Gymlog 48 ja vuorossa on supersarjat olkapäille. Wow. Hyvä. En tiedä sitten oliko hyvä. Joo, oliko se mitään? Ja oliko se edes oikein numero? Tuliko se tänne numero? Alas vai? Se on muuten 4-7 varmaan. Ei 4-8. No sä sitten laitat sen ruksin siihen. Ja teekö se, miten vaikeaa muistaa juokseva numero? Niin. Käsittämätöntä. No kun viimeksi ollaan niinku tehty kuitenkin aika monta viikkoa sitten se edellinen, että viimeksihän meni mitään osu kohilleen. Jokuhan oikein siitä kommentoikin pakkiksella, että hei vittu loistavaa. Kerrankin osu numero kohilleen. Tiedätkö mitä meidän pitäisi tehdä? No. Mennään johonkin messuille taas pyörimään. Milloin on sellaisia? En mä tiedä, valitaan ihan randomit messut vaan. Venemessut. Ei mä mitään mikä olisi venemessu. Sitten mennään kysyä jotain ihan sikatyhmiä siellä. Niin silleen, että mikä tää on? Niin, monta solmua tässä on? Monta solmua? Monta kilsaa se on? Paljon tälle ajettu? Joo. Tarvitseeko tähän vaihtaa talvirenkaita? Onko teillä talvipurjeet? Voiko tätä virittää? Voiko tämän lastuttaa? Voiko moottori optimoida? Joo, me otetaan nyt sitten erikoistekniikkaa, supersarja ja olkapäät. Tässä on jälleen kerran hyvä setti tulossa, joita kannattaa sitten kokeilla omaan ohjelmaan, sekoitella sinne, ripotella, niin kuin äsken tehtiin, ripotella kyllä sinne tänne, joka sitten taas antaa sinulle monipuolisuutta treenaamiseen ja uusia ideoita ja erottuvuutta deltseihin ja vähän semmoista erilaista sykettä ja potkua sinne. Syke. Olkapäähän on muuten se lihas, mitä olkapäässä on, niin se on niin sanottu sulka, ei sulkija, vaan sulkalihas. Onko? On. Joni kertoi minulle tämän. Aikonen. Ja hän sanoi, että juuri sen sulkalihaksen takia, kun se lihas toimii eri tavalla,
Who's there? Knock, knock. Knock, knock, who's there? Tämä johtuu siitä, että olkapään, kun sä treenat olkapäät, niin se kipu tulee viidellä. Ja se säilyy aika pitkään. Häh? Oletko huomannut itsellesi? En. Sulla ei ole vaan ollut tarpeeksi kovia olkapäätreenejä. Ei kyllä. Siis monihan ihmettelee sitä, että miksi olkapäissä tuntuu se kipu. Sanotaan, että sä vedät niin kovia sarjoja 4-5 tai jonkun pudotussetin ja sit sahtit vähän aikaa, niin sit rupee sattuu niin pirusti niihin olkapäissä. Joudut nostelemaan niitä käsiä ja pitelee ylhäällä ja huiliin niitä. Että... Sitä kutsutaan maitohopoksi. Joo, mutta se ei pelkästään, kato se, sanotaan nyt, että sä teet vaikka habat tai ojentajat, niin se kipu ei säily siellä. Siis olkapäissä kipu oikeastaan pienellä viiveellä tulee ja se oikeastaan pahenee. Sama kuin alaselän kipu. Oletko huomannut sen paineen alaselässä? Vittu mitä paskapuhetta. Mike, ole nyt, hei komppaa nyt mua. Tää on kuin isä ja äiti, niin niitten ei ikinä pitäisi olla eri mieltä, kun lapselle kerrotaan asioita. Jalkatreenissä ojennukset sattuu ihan törkeästi, kun sattuu pois siitä. Ja se ei ole mikään viuhkalihas. Ei, siis sulkalihas. Niin. No, mutta tätä voitaisiin itse asiassa oikeastaan tuolta Jonilta joku päivä sitten kysyä, että kertoisi vähän tarkemmin meille sitä sulkalihaksen toimintamallia, että minkä takia olkapäissä tämmöinen, tämän niminen lihas on, joka sitten tuntuu aiheuttavan sitä kipua ja säilyttävän sen kivun pidempään. Tosin Mikellä ei. Mike, hiljaa. Ei yhtään tolleen haukuta. Tämä oli tosi tärkeä. Mielenkiintoista. Intridusting. Niin, mitä sulla oli? Sulkijalihas. On muuten hienot palat tuolla. Se voi löystyä. Eli olkapäitä. Me teemme tänään. Mitä sä ajattelit tänään olkapäille tehdä tänään? Ups. Mä rupean tekemään tolla, että mun on helpompi katkaista näitä videoita. Ajaa. Mitä sä ajattelit olkapäin? Eikö se uudestaan katkes? Eikö saa kysyä enää? Ei, mä tiedän, se on niinkin mennyt. Mutta tarkoituksena on kuitenkin tänään hyökätä supersarjoilla olkapäin kimppuun ja tehdä siitä treenistä polttava, murhaava. Let's do whatever you want to do. Is it necessary? Is it necessary? Let's do all the things you want to do. Milloin tehdään podcasti? Podcasti tehdään, katsotaan, ei ehti, kun mä oon illalla. Koko ilta töissä, koko viikko. Onko viikonloppuna sellainen ilta? Olen viikonloppuna iltassa. Onko se ensi viikon? Mutta ensi viikolla tehdään podcasti, se tulee varmasti aika pian. Että Kattelin tuossa Cops-sarjaa, se on niin hauska, se alkutunnari. Bad boys. Mä latasin HTV:stä niitä koko helvetin kauden. Niin mäkin. Ja sit mä klikkailin vaan sit jutusta toiseen siinä kesken siinä, niin. Koska se on ihan paskoja. Siis siellä on välillä ihan hauskoja. Niin mä yritin bongata ne hyvät, missä ammutaan. Mutta kaikista hauskinhan siinä Copsissa on se, kun ne ihmiset tekee jonkun rikoksen. Ja sitten ne yrittää selittää kaiken maailman keinoin, että mun nää host oli täällä kintuissa ja tää nainen on mun tyttöystävä. Mikä sen nimi on? Joanne? No, she's not Joanne. did you have sex with her? No! Se on niin hyviä ne selitykset niille ihmisille. Ja sit kamerakuvaa. Ennen vanhan ne oli blurrattu ne naamat. Nyt ei enää. Ei ole. Onko laki muuttunut Yhdysvalloissa? Voi olla. Suomessahan joutuu blurraamaan. Suomessa joutuu. Jos kysytään, niin ne kysyy, että saadaanko näyttää sun naama. Aika harva antaa näyttää. Anteeksi herra Nyssä, saadaanko näyttää sun naama tässä kymmenessä? Ei. Pistää ja nyt sä laitat sen blurriin tähän. Sähän voisit nyt laittaa sen blurriin tähän. No. I don't want my face to be shown. Why the hell not? Why the hell not? I don't want anybody to recognize me. Se on kyllä hauska. Ajattele, sitä on 26 vuotta tehty vai? Koska se on 26. tuotantokausi. Eikä se vuotta kestä se kausi. Eikö ne aina vuoden? Ei kun tulee. No jos sekin jakaisi vaikka kahtia, niin se on 13. On ne tehnyt sitä jo 90-luvun alussa. Muistako, kun oltiin skidejä? Et sä tietenkään mua muista, kun me asuttiin eri paikkakunnilla. Ei, me ollaan hengattu 5-vuotias tähtiä. Me oltais tehty Kymlogia silloin jo, mutta kun ei ollut videokameraa. Ei ollut, ei. VHS:llä me on tallessa ensimmäisiä Kymlogin demoja. Se olisi kyllä hauska. Ja muuten itse asiassa, jos katsoo nyt ekaan Kymlogia ja siitäkin on jo 2 vuotta aikaa, niin
meikäläinen on tässä niinku vanhentunutkin jo. Mä olin semmonen pullaposki vielä. Ei, sellainen. Mutta sehän oli toffilla. Niin oli, totta. Sen takia se vaikuttaa aika paljon siihen luukkiin. Ja sit kun siinä välissä oli yksi diettikin, kisadietti ja kaikki, niin yllättävän paljon siihen tuli semmoista niin kuin ulkonäöllistä muutosta kyllä. Linssi on vaihtunut välissä ja mikit on vaihtunut. Mikit on vaihtunut ja se kaveri sen kameran takanakin on vaihtunut. Se on vaan eri mikä. Niin. Mistä kuka tietää, kun ei se vaan näy? Ei näy, niin. Se vaan saat imitoida sitä alkuperäisen Maikin ääntä tosi hyvin. Mutta hei, me lähdetään nyt sinne salin puolelle, eli Sprinkler Gentryin, ja aloitetaan tekemään olkapäätreeniä. Alkuun tietysti muistakaa hyvin lämmitellä olkapäät, eli venytelkää, tuolla kuminauhalla räpsytelkää ja pitäkää olkapäät lämpöisenä. Ja sitten lähdetään tekemään. See you there, or be square. Aloitellaan vipunostoilla. Supersarja. Seisten isommalla, puolet pienemmällä, tuplamäärä toistoja istuen. Miltä tuntuu? Ei vielä miltä. Niin, mutta onko hyvä idea? Eli isommalla tietty määrä, seiste? Niin mutta kun menee vai? Joo, ja sitten istuen puolet pienemmällä tehdään tuplamäärä. Kannattaa siis siinä isommalla painolla huijata ja lopettaa kesken. Niin. Ei. Tohon vai tohon suuntaan? Sit lähtee. Sieltä 20 kouraa. 20 kilograms. Tuus tänne päin. Käännä naama tänne päin. Katso tänne kameraan. Alka tekemään. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tähän Joe Roganin näköinen. 8, 9. Joe Rogan podcast experience. Onko se 12 jo? Monta meni? 15. Sitten istuu 30. Tää tulee olla aika ilkeä. 1. Äkkiä nyt. Uudestaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, puoliväli, 16, 17, 18, 19, sit 10, 10 vielä, no niin, 1, 2, putkeen vaan, 3, 4, 5, 6, 4 enää, 7, 8, 9, 10. Miltä tuntuu? Aika kova polte. Ekan sadan jälkeen. Kolme näitä. Viimeistä sarjaa viedään täällä, 16 kiloiset. Joe Rogan tekee täällä nyt paremmalla tekniikalla 2, 3, hyvä. Just noin, 4, 5, 6, 7, 8. Hyvä, 8. 16 sitten noilla kaseilla. 16 kaseilla. Kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi,
7, 8, 9, 10, 6 vielä. 1, 2, 3, 4, 5. Se on Rogan rupee itkemään. Lähdetään liikkeitä. Joo. Wow. Se on paino. Joku toi kahva. On valmiina. Viistoskiloinen levytankopaino. Levytankopaino. Levypaino. Se on itse asiassa nojataan yläkeho, yläselkä tuohon. Eli persi on kiinni kans, eiks niin? Joo. Lavat on kiinni tuo yhdessä toi niin kun lapa. Kun menee yhteen ja levytangosta, eikö painosta otetaan sivuilta kiinni ja se lähtee tuosta ihan alhaalta, eikö niin? Kyllä. Ja viedään tänne ihan ylös. Kyllä. Niin ylös kuin kädet vaan. Etuolkapää, sivuolkapää liike, kyllä. Todella hyvä. Ja tehdään sen superina ja maaten. Ja siihen päälle maaten todellakin. Eli otetaan myötäote tangosta. Aika leveältä, eikö niin? Joo, ja sitten suoratanko on hyvä ollut. Suoratanko on hyvä, ja siitä vastaavalla tekniikalla ylös asti. Kyllä. Kahva ylös. Okei, okay, lähdetään tekemään. Suppaset. Suppaset. Let's do this. Let's do this. Au. Ja kuinka monta tehdään? Tehdään failuresillä. Tää on ilkeä kyllä. Ja oliks tosta tarkoitus tehdä tuplamäärä sitten vai? Ei. Ei, vaan siinä kanssa failuresillä. Super, joo, tässä ei nyt pointti. Suppaset. Super set. Let's do it, bro. Niin. Ja lähtee. Tää on aika ilkeä pitää se selkeä, koska se pointti on siellä pitässä. Tää ottaa loistavasti olkapäihin. Hyvä. Ja kun ollaan selkä seinää ja tuo asento on hiukan tommonen etukelo jaloilla, niin ei tuu huijattua. Ei oikein pääse vähän fuskaa millään. Ei pääse oikein fuskaa. Se lähtee niin kuolleesta kulmasta. Hyvä. Rauhallinen lasku justiin, pointti. Ei liian lujaa. Hyvä. Siihen se jää selvä. Hattori Hanso Steel. Hattori Hanso. Ja siinä on 25 kiloa, mikä tietysti jakautuu taljoihin. Ja sieltä lähtee hakemaan just. Vähän, ei liian kuolleen se ylhäällä, se otsan korkeudelle. Tähän näin. Joo. Olkapäät jännityksessä koko aika. Rauhallinen lasku. Ja jos tää nyt käännyttäis näin, niin nähtäis, että tämä on. Niin kun pysty soutumaan tolle tai pysty vipäätä. Rodent. Erittäin vihainen rodent. Polttaako? On, polkapäät on kolme tulessa. Kolme settiä tehtiin sit noita levypaino. Nostoja. Tosin jouduttiin ottaa se selkä irti siitä. Joo, viimeiseen, koska hobbitilla petti. Ei kestänyt toi asento, mutta sä laitat sen kahvan siihen mun pään päälle, jolloin se niin sanottu formi pysyi. Nyt tehdään superina. Eli pystypunnerus koneessa. Voi ja sitten millä me tehdään ja sitten me tehdään tekan kone tuolla. Tekan kone. Viparit. Ja paino ei todellakaan noin paljon. Ei. Siis oikeesti. Onks tää painava? No voi herra jumala oikeesti. Ei todellakaan noin paljon. No niin. Sitä lähdetään tekemään. Ja montako? Häh? Ja monta. Failure. Kummaskin. Se pumppaa menemään. 1, 2, 3,
Rauhas vaan. Saa pistää enemmän. No niin. Sitten tehdään lateraalista kaveriksi. Kaksi. Äläkä revi sieltä sitä. Rauhassa. Ei oo mikään kiire mihinkään. Ei vaan. Pari vielä. Miltä se tuntuu? Se on kiva, kun on vähän punnerus. Yllättävän hyvin pystyi sen punneruksen sit lopulta tekemään, kun vaikka olkapäät hapottaa, mutta kun me aloitettiin noi viparit ja etuviparit, niin se ehkä lähinnä väsytti sitä olkapäätä. Mutta sitten kun ojentaja tietty tulee mukaan tuohon ja ehkä hieman rintalihaksen yläosaa, niin se itse asiassa liikkuikin ihan yllättävän nätisti. Ja sitten montako näitä sarjaa tehdään näitä? Kolme kanssa. Kolme kanssa ja sen jälkeen siirrytään viimeiseen liikkeeseen. Kyllä. Nyt tulee ilkeämpi juttu. Viimeinen set, supersetti olkapäälle. Tosin käytännössä triplasetti, joo, mutta käytämme sanaa supersetti, koska tänään on supersettipäivät. Idea on käydä tekemässä pystypunnerus tolla ja käydään välissä tekemässä kuitenkin kymppi pystysoutua ja tullaan takaisin. Eli tämä on vähän käytännössä niin kuin supersarja samalla liikkeellä, mutta me käydään ikään kuin restkausetapaisesti tuolla tekemässä kymppi rasittamassa, jota saadaan tässä enää menemään sit tyyliin 30% alkuperäisestä painotosta. Eli meillä on nyt 51 kiloa Smithissä painoa, tehdään vähän painonnostotyyliin se niin sanottu militaripressi, sujahdetaan tangon alle ja käytetään hieman kroppaa mukana työnnössä ja rintaa asti, alas asti kiinni. Ja sen jälkeen pystysoutu vähän leveämmällä otteella. Kyllä. Let's do this. Let's do it very carefully. Yes, Joe Rogan experience. Joe Rogan. In the spirit of Joe Rogan. Vaikka se on kakkuvalu. No niin. Yksi. Kaksi. Kolme. Tässä saa joustaa reippaasti, että huomataan, mikä hakee polvilta vähän vauhtia. Noin. Viisi. Kuusi. Hienoa. Käy hyvin napakasti siellä alla. Noin. Ja sit kun jää vajaaksi, niin käydään tekemässä kymppi tuolla. Vielä yksi. Hyvä. Trackiin. Ja tekee siellä. Pystysoutu leveellä. Ja sitten vetelee sieltä kympin. Nopeita. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kasi, ysi, 10. Hyvää. Ja nyt ei pitäisi mennä täällä enää kuin 3-5 toistoa. Saman tien, sama homma, sama tekniikka. Ja lähtee tekemään. Yksi, napsahtaa ylös. Kaksi, hyvää, napsahtaa ylös. Kolme. Neljä, hakee vitosen. Hyvää. Pumpu. Crazy look in your eye. Pumpu. Look into my eyeball. Look into my eyeball. I'm hurting. Ai. Kolme näitä. Sitten kolme tällaista triplaa. Ja outro. Outro posing. Du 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 du
No niin. Onko valo hyvä? On. Leveä selkä. Leveä selkä edestä. Very good, very good. Rintasivulta. Rintasivulta. Ojentaapa sen raus. Ei taida kääntyä. Watcha. Kyllä, niin kuin näkyy, niin kyllä nuo olat on pumpissa. Nythän me ei otettu oikeastaan takaolkia ollenkaan. Ei. Huomasitko? En huomannut. Huomasit. En. Miksi et huomannut? En huomannut. Go just a little bit there. Yeah. Sorry. Give it some room. He's gonna do a most muscular. Onko hyvä? Oh. Minä en näe itse mitään. Mitä sun pitäis nähdä? Itseni peilistä. Kylläpä katsotaan. Kramppaa. Mutta kyllä kieltämättä. Mike, mitä mieltä? Onko tämä kova treeni tämmöisille aloittelijoille? No ei aloittelijoille, mutta no, alkaa. Aloittelijoille. Aivan niin. Ehkä liiankin kova. Joo. Koska kyllä mä sanoisin, että tää on niin kuin itsellenikin, joka on tehnyt niin kuin vipareita kyllä ja muita liikkeitä niin superina, mutta ehkä noin kova intensiteetti puuttuu omalta. Että ei noin ehkä noin useita liikesarjapareja tule tehtyä. Mutta niin. Sanoppas itse jotain. Tänhän olet sinä ja ystäväsi Peter tehnyt Vilenius. Niin monta kertaa. Ja olette vielä tehneet siihen vielä monta muutakin ekstra ilkeyttä mukaan. Oh! Oliko siellä mitään? Oli siellä jotakin. Mikä siellä oli? Täälläkin kun olisi joskus jotakin, olisi hyvä. Siellä on hirveä tuo forearm. Forearm. Mä leikkaan. Fork. Mä leikkaan. Minkä leikkaan? Mä leikkaan. Itsesi pois vai? Mä leikkaan. Et leikkaan. Oh. Mutta meidän outro on tässä. Meidän outro on tässä. Arnold sanoisi, että get into the chapa, mutta se on sanottu jo. Se on sanottu. Se on sanottu. Tänään sanomme Arnold quotaus elokuvasta True Lies. Kindergarten Cop. What is your daddy and what does he do? Hello, there's Mike. Mike is there. He has big ball between his legs. He's very, very far from here and he is smoking his electric cigarette. He's enjoying his life. He has big ball between his legs. Yes, he likes to shine it once in a while and he pets it. Yes, there was a little stain but he just cleaned it. Yes, it's very, very soft. It's like velour. Yes. Okay, we leave him there. Bye-bye.